Tapasitte äsken Nightwishin, paitsi ei ollut Anette mukana. Miltä se tuntui? Vaikea sanoa. Kauan jännitti ihan hirveästi. Pelottaa. Niin, minunkin jännitti ihan kauheasti, mutta niin. Tuossa Tuomas Holopainen kysyi teiltä, että mikä siinä oikein jännitti? No myö päästään tappaa bändi, jota me ollaan aina tykätty ihan kauheasti sitä. Niin se on varmaan, kun siitä bändistä tykkää niin paljon, ne tekee niin upeita musiikkia, niin se on se, mikä sinne jännittää. Mikä teidän mielestä Nightwishissa tekee niin hyvän yhtyeen? En tiedä. Se musiikki on vaan niin hyvä, se on upeeta. En tiedä. Niin se musiikki on niin hyvä, niissä lauluissa on hyvät sanat ja ne on niin hyviä. Mitä mieltä olette nyt tästä uudesta laulajasta? No, on se ihan hyvä. Että niin, no. Se on tosi hyvä laulaja. No, mä tykkään Anetesta kanssa, osaa laulaa hyvin ja mä tykkäsin myös Tarjasta, mutta kyllä Anettekin vetää hyvin. Minkälaista keikkaa nyt odotatte, ette ollut kumpikaan aikaisemmin käynyt Nightwishin keikalla? No, toivottavasti mahdollisimman hyvää, että no, tätä on pitkään odotettu sitä lähtien, kun sai tämän, tää on odotettu keikka. No, samat sanat.